pikkuhiljaa hyvää tulee. Tässä on 3 tuntia paukuteltu ja tässä oli ihan pakko vuosikasvun lisäksi vetästä vähän niinku muutakin, kun tää oli niin voimakkaasti V. Että muuten se olisi ollut äkkiä T. Ja niin tässä sitä jatkuu yli 200 metriä ison omakotitalon ympäri, että tämä homma jatkuu vielä kesken. Tuolla on paha töyräspaikka vielä. Mutta täytyy sanoa, että kädet tässä rupeaa kimoilemaan, että pakko on pitää ihan muutakin kuin niin sanottu lakisääteinen tauko. Että ei näitä yleensä 4-6 tuntia enempää hullukaan tee vuorokaudessa, että sitten jos ei tätä tottele, niin keho pistää vastaan. Mutta me jatkamme hommia ja kiitämme tilauksista Puutarhapalvelu Tampere. Rapilaja-aitojen, pensasaitojen, pihapuiden kaadot, leikkaukset. Se on näin.